Siellä on joku 91 toukokuussa. Yöllä sitten näin sellaisen unen, että minun pitää kuljettaa ihmisiä veneen päälle. Se uni oli niin eteenpäin työtävä, että minun piti sinä kesänä hommata sitä venettä ja sekin on niin merkittävä, kun minä kurvasin siihen pihaan, niin minä näin 200 metrin päästä sen veneen. Minä tiesin silloin, että minä ostan sen, vaikka en ole sen lähempänä. Se oli pakko toteuttaa. Minusta kun oikein poliisi saattuessa kuljetettiin venettä sinne veteen, että se oli aika sellainen hieno tapahtuma. Ja olen se lehdistö vähän kiinnostunut siitä, että mikä kylähullu tää nyt on tällä. Tällä vehkeellä sitä aloitettiin silloin 1992 nämä matkailuset tässä Imatralla ja risteilyt tässä Vuoksen päällä. Ja hyvin tämä on toiminut tämän 28 vuotta tässä. Ja tässä nämä alkumanoverit on periaatteessa ihan joka kerta kun lähdetään risteilyyn samanlaisia. Että laitellaan kaikki vehkeet kuntoon ja vähän ääntä ja tuollaisella kellonkilkatuksella sitten lähdetään liikenteeseen. Olen Taisto Kainulainen ja näitä viimeisiä niin sanottuja suuria ikäluokkia. Kun mietin sitä nimeä, Vuoksen lautturi, että mistä se tuli, niin tällaiset Vuoksen lautturit ovat olleet elämässä 1500-luvulta lähtien, niin siitä tuli minulle se nimi. Imatralla, Jääskessä, Kuukaupissa, niissä oli ihan lauttapaikat sitten ja sitä vietiin puuta ja maitoa ja kananmunia ja milloin mitäkin puolelta toiselle sitten. Vuoksi tarkoittaa tällaista suurta virtaavaa vettä. Se on tällainen mahtava vesi, mikä liikkuu eteenpäin. Se on virrannut tästä läpi jo 6000 vuotta, kun Muinais-Saimaa puhkasi Salpausselän harjun ja Vuoksi purkautui omaksi joekseen. Se on kuljettanut vettä Imatran, Jääsken, Antrian, Äyräpään ja Kiviniemen kautta Suvantojärveen ja lopulta Taipalejokea pitkin aina Laatokalle asti. Tällaisessa sitä on jokunen kerta tullut lähettyä. Parempina kesinä oli varmaan joku 250 lähtöä tästä kesässä. Jälki Vanavedessä kestää hetken, nimesi vieraskirjassa pienen ikuisuuden. Täällä on jopa tällaista kirjoitusta, mistä nyt ei 1-2 yllättäen ymmärrä mitään. Venäläistä kirjoitus Kiinaa. Ensimmäisenä kesänä kävi noin 1000 ihmistä siellä kyyvissä ja tämän 28 vuoden aikana nyt on varmaan lähellä 60 000 ihmistä käynyt siinä Vuoksen lautturin kyyvissä ja kuuntelemassa tarinoita, mitä me kerron siitä Imatran osuudesta ja yleensä vähän Vuoksesta kokonaan. Arvio on, että jonkun verran 2 000 kertaa on tullut käytyä täällä kyllä. Että tämän 89 on ensimmäinen viisumi ollut ja se on vielä Neuvostoliiton aikaa silloin, miten tämä maailma on muuttunut siitä niin rajusti kyllä. Että etenkin tämä puoli on muuttunut kovasti. Joku on kysynyt, että onko joskus tunnet jotain epävarmuutta. Mielestäni yleensä minä en tunne mitään epävarmuutta, paitsi Venäjän tullissa. Silloin hiipii joskus mieleen, että onkohan kaikki paperit kunnossa. Nyt ollaan siinä Jääsken sillan alla ja periaatteessa tästä alkaa se oikea Vuoksi sitten. Ja sitä on nyt sellainen 130 kilometriä sinne Laatokalle asti.
Tässä tuntuu aina yhtä upealta olla. Kun vene on tässä vaiheessa, niin silloin se on aina tuntuu hyvältä. Tuossa se painaa melkein 2 tonnia tuo vehe, mutta tuolta se tuntuu hyvin kevyeltä sitten, kun lähdetään kulkemaan tuonne alaspäin. Silloin ihan eka kerta, kun tultiin tänne, niin se on niin sellainen tuntematon. Se niin kuin, vähän niin kuin, ei se pelottanut, mutta jännitti, että mitä sitä löytyy sitten. Katsottiin tässä yleiskartassa, että tuossa se vuoksi menee ja se oli niin hakua, mutta kyllä sinne jokunen potkuri sitten jäi kuitenkin ja oltiin kivillä ja kivien vieressäkin välillä. Oli niin erämaa maisema, että se on niin käsin kosketeltavaa, kun ei ketään näkynyt, ei missään. Pitkiä pätkiä, 10 kilometriä vaan ja veneelle ei mitään näkynyt. Nyt on kalanviljelylaitoksia suuria täällä, lomakylät, mutta kuitenkin sit se vuoksi on olemukseltaan ihan samanlainen kuin silloin, kun on ensimmäisen kerran tätä kulkenut. Vuoksi on elänyt siitä lähtien, kun se 6000 vuotta sitten on syntyi, niin melkoisesti muotoansa tässä. Ja etenkin tämä viimeinen 200 vuotta, tämä loppupätkä on tosi paljon muuttunut tästä. Tästä ei ole sellaisia syvyyskartteja olemassa, että se vaan pitää arvaa, että miten voisi mennä ja seurata vähän vuoksen olemusta, miten se käyttäytyy tuossa. Sanotaan, että pikkasen odotettua suuremmat oli nuo aavot, mitä tuossa oli loppujen lopuksi. Huhhuh. Ajatelkaa, että ennen on ollut veden alla kaikki nämä. Eli Suvantojärvi on täyttänyt tämän kaikki ja sitten se Taipaleen kannas, kun sieltä 1818 puhkastiin, niin se rupesi tekemään uoman tähän keskelle peltoja. Ja mutkittelee nyt niitä peltoja myötä tänne. Sen takia me ollaan tuossa peltopinnasta noin paljon alempana. Meidän alla on kuitenkin vettä tällainen 5-6 metriä ja se normaali vedenpinna, mikä Suvantojärvessä on ollut, on meitä tuosta 9 metriä ylöspäin. Tähän tässä melkoinen voima aikanaan käynyt 200 vuotta sitten. Silloin se väitettiin, että Vuoksen virtaamo olisi ollut noin 1100 kuutiometriä sekunnissa. Tiedätkö sitä vesimäärää, mikä siinä on, niin se on kauhea päällä, mitä on ollut vettä. Ensikohtaaminen Vuoksesta on vähän tällainen negatiivinen muisto, koska myös silloin ammattikoulun ensimmäisen luokalla vuonna 1967, niin elosyyskuussa oli varmaan, niin oli joku lapsikin niin kadonnut ja me jouduttiin vähän sitä niin sitten etsimään sitä koulun voimia, eli tehtäisiin etsintäpartioita siinä ja sitten se oli sitten löytynyt sitten vähän myöhemmin sitten hukkuneen se toiselta puolelta Vuoksia. Se oli sellainen muisto, mikä jäi mieleen, jos puhutaan Vuoksesta sitten. Sitten vähän eteenpäin mennään pari vuotta, oliko meillä vähän päälle 20, sitten me ostin ensimmäisen veneen sitten. Ja veneellä ajeli sitten Vuokseen myötä ja silloin voi sanoa, että Vuoksi oli vielä viemäri. Pienellä moottorilla työnteli sellaista keltaista vaahtoa tuli sieltä perästä vaan ja se on karmeen näköinen ja hajuinen vielä kaiken lisäksi. Tietysti tämä likaisuus johtui ihan suoraan tehtaista. Eihän sitä voi kieltää ja kaikkihan se työntivät veteensä tähän Vuokseen. Eli vesi oli vielä niin likaista tosi rannassa, kun se ei ole saappaat jalassa, niin kärkiä ei näkynyt sit saappaista. Mutta sitten ihmiset viisastuvat. Nyt tänä päivänä näkyy jo ihan hyvin, jopa 4 metriä syvälle. Saisi olla pitkät saappaat, nyt näkyisi niin hyvin sitten.
Taipalejoen tämä suisto tässä, niin on tämä niin sit sotahistoriasta merkittävä paikka tämä. Että se on se talvisodan kauhut. Tässä olivat niin käsin kosketeltavia silloin. Venäläinen yritti hyökätä tästä yli tämän vuoksen. Talvisodan oli erittäin kylmä se talvi ja tämä jäätyi silloin. Ja se on niin tietysti aika raskastakin kerrottavaa sellainen, että tähän siis ammuttiin paljon ihmisiä, sotilaita tähän jäälle. Ja lumi värjäytyi ihan niin kuin verestä punaiseksi tämä koko alue ja menetykset oli raskaita molemmille puolille sitten. Sota oli loppu, mutta pelko kesti kauan. Rajan taakse jääneen vuoksen menettäminen oli kaikkien yhteinen suru. Se oli avonainen haava, ei vain jokena maita halkoessaan, vaan myös haava ihmisten sydämissä ja mielissä. No siitä avautuu Laatokka-maja eteen, Taipalejoki ja Vuoksi loppuu tähän. Ja Laatokka tässä edessä, mikä sitten aukeaa, niin on tosi mahtava, 200 kilometriä pitkä ja 100 kilometriä leveä järvi. Huikea kokemus kyllä. Minun kohdalla on ollut suht hyvä elämä kyllä, että ei minulla ole suurempia valituksia ole. Yksi päivä voisi olla sellainen, minkä vaihtaisin pois, mutta en voi paljon muita. Nauttunut tulevaisuus, en osaa sanoa. Toivoisin, että jos minusta joskus aika jättää, joku jatkaisi sitä sitten. Kun minä olen 28 vuotta ristellyt Vuoksella, niin joku sanoo, että eikö se ole kyllästy siihen maisemaan. No, eihän siihen voi kyllästyä. Joka hetki se on erilainen. Eri puolilta tuulee, eri puolilta on aurinko paistaa, erilaiset pilvet on. Milloin sataa, milloin kirkasta, se on niin erilainen. Joskus on aamulla lähtenyt siitä Vuoksen vartta myöten ajelemaan kalastuspuistoa kohti, niin on pitänyt pysähtyä siihen ihailemaan sitä maisemaa. Ja yhden kerran piti soittaa vaimolle sitä, tuu katsoa minun kanssa, että on niin upean näköinen. Vesi on jotenkin erikoinen elementti.